ja Veron. Helix, se on suomalaisten suosima. Justiks, Helix. T-paidoilla voi tehdä hyvää. Ja nyt vielä hyvillä T-paidoilla. Hanki tyylikkäät paidat omilla painatuksilla yrityksellesi vielä ennen kesää ja lahjoitat samalla rahaa SOS Lapsikylälle. Paidat ovat Dad Oaklandin laatubrändiä ja ne myy ja toimittaa Pohjoismaiden suurin liikelahjatalo Idea House of Brands. Tee hyvää T-paidoilla. Samalla teet hyvän mielen henkilökunnallesi tai asiakkaillesi sekä vahvistat imagoasi. Lisää ideen sivuilla. Idegroup.fi. Ideoidaan yhdessä. Miksi mainoksessa pitäisi olla aina tehosteita, musiikkia, eläinten ääniä, kilinää, kolinaa, ratinaa ja pauketta tai muuta diipadaapaa? Se on vaan menevä ja päivää.